Laitetaan kokoomuksen tulevaisuusristeilylle. Täältä löytyy viehättävää seuraa. Moi moi, mikä sun nimi on? Soile Krouvi. Soile? Mistä päin Soile sä tulet? Soile asuu Espoossa ja Matinkylän kokoomuksessa on. Okei. Okay. Taloudenhoitajana. Asiaa, hei. Mikä sulle Espoossa on näissä vaaleissa tärkeintä? Business. Mikä? Business. Sä oot bisnesihmisiä? Joo. All right, no mitä saatte tehdä bisnekselle tuota Espoossa, kun tulee valittu valtuustoa? Kaikkien mahdollista, mitkä auttaa bisneksen tekoa siellä kaupungissa. Okei, eli yrittäjäystävällisessä kaupunki. Kyllä. Selvä. Oletteko saanut Espoossa numerot jo? Ollaan. No sitten ei muuta kuin katso kameraa ja sano numeroja ja nimi ja paikkunta. Soile Krouvi ja numero on 155. Ja paikkunta Espoo? Espoo. Hyvä.